Terve, terve! Se on maanantai ja eletään elokuun viimeistä päivää 2009. Nyt olisi pieni seikkailu yhden pellon luona esitettäväksi. Eli lähdetään etenemään, eihän tässä kommosempaa! Voi Herra Jumala sentä. Täällä riittää kyllä perkele aluskasvillisuutta, mutta eihän se mitään. Kun ei pelkää ja vittu noit nokkosia, niitä on joka saatanan paikassa. Jaha. Oja tulee. Jossa mies lähtee kuvaamaan, niin on mies lähtee hyppimään kanssa. Pystys ollaan vielä. So. Näin. Katsotaan. Siellä niitä alkaa näkymään. Nimittäin vattuja tultiin hakemaan ja perkele siinkin oli nokkona. Vattujahan löytyy. Kai. Entäs nyt? Oho. Ei pöllönpää. Yksi kappale. Mennään vielä vähän eteenpäin kattoo tuossa. Ja nyt vuoriston rataa alas taas on ne jonnekin helvetin pusikko. Helvetin. Nousee. Noin. Kyllä liikunnasta käy, mutta se on pääasia, kun järikensä jo menettänyt, niin eihän siinä mitään. Noin. Okei, mennään vielä. Aha. Nyt alkaa näyttää siltä, että kohta ollaan perillä. Oi perkele! Vähän aaribagia tossa vyötäryn kohdalla, niin toimii pehmokkeenakin. Täältä pitää sit päästä kotiinkin. Toivottavasti tää nyt ei ole viimeinen video taas tällä uralla. No, nähdään kohta.